Metsäkeikka. Mikä? Keino kehittää lihaksia treenaamatta vai? Hehe, ei vaan keino materialisoida teidät takaisin verkosta. Se olikin paljon helpompaa kuin mä luulin. Käytin synkronisoitisuusperiaatetta supertietokoneeseen ja sitten loin sen avulla energiosoivan projektion. Eli toisin sanoen... Siis suomeksi! Sä voit nyt lähettää meidät mihin päin maata vaan! Suoraan verkosta vai? Just niin! Ymmärsit sä tuon? No joo, mä alan vihdoinkin päästä jyvälle siitä fanttifysiikasta. Fantti? Joo, on se vielä vähän sekavaa. Eli pystytkö sä tosiaan siirtämään meidän minne tahansa? En ihan mihin tahansa, mutta kopiota ylläpitävän supertietokoneen läheisyyteen. Sitä kutsutaan teleporttaamiseksi. Heippa, mitäs te? Oletko valmis räjäyttämään supertietokoneen? Joko se teleportaationne toimii? Joo, me kokeillaan sitä tänään tehtaalla, Jouko. Tietty. Moi. Jumi, haluaisin kysyä jotain. Wow, toi oli kylmää kuin Pohjoisnavalla. Mitä sä nyt oot tehnyt? Ei mitään hajua. Tuo käytös alkoi toissapäivänä. Outoa. Hänellä oli synttärit juuri silloin. Oliko? Uskomatonta. Sähän huijaa. Enkä. Kai sä nyt muistit ne. Sähän tiedät, miten tärkeää se on hänelle. No en. Mä unohdin täysin. Nyt hän ei levy viikkokausiin. Näin on. Ellei tosta hänelle tosi hienoa lahjaa. Teen sen heti. Tai menisi, jos voisin. Stern! Kuinka monta kertaa tarvitsee muistuttaa, ettei Kampela ole lentokala? Sitä ei siis tarvitse heittää ikkunasta, ainakaan jos ikkuna on auki ja minä olen sen alla. Sanon vain yhden sanan. 2 tuntia kirjastoa. Toi on paha virhe. Mä vannon sen, Jim. Tällä kertaa sinä olet oikeassa. Minä teinkin virheen. Ei 2, vaan 4 tuntia kirjastoa. Ja jos jatkat jankkaamista, varmistan, että rangaistuksesi muuttuu 8:ksi. Jimin takia mä istun jälkessä 4 tuntia. Ja sitten on Chardenin tunti ja... Ei hätää. Mä haen pari juttua Kiwille, joten samalla mä voin ostaa sen lahjasi. Niinkö? Tekisitkö sä sen? Totta kai, koska mun pitää. Jos et vielä tiennyt, mä heitin sen kalan. Etkö sä kertonut sitä Jimille? En mä pystynyt naurultani. God, mun pitäis kyllä. Vihaamatta mulla hetken. Tässä. Tämä lepittää kyllä sun pelkän ystävän. Hei, kiitioid. Mikä se on? Yllätys. Jumi tykkää varmasti, ei hätää. Hei, pojat. Haloo. Voisitteko edes yrittää pysyä vauhdissa? Ettekö muista, että meillä on tosi tärkeä tehtävä? Okei, mutta ei me tehdastyöläisiä olla. No tavallaan ollaan. Kuinka koulussa meni tänään? Ihan hyvin. Entäs olla? Hyvin. Oletteko valmiit? Käynnistys! Oletteko valmiit laukaisuun? Ollaan. Tuet irti. Okei,
Etsikää hubia suunnasta 45. Selvä, Jeremy. Suuntima asetettu. Mä käynnistän turbopotkurit ja lisämoottorit. Hubio, täältä tullaan! Eikö hänet voisi hiljentää? Miksi? Ainakin hän on mukava. Tajutonta! Ne puhuu toisilleen! Suu kiinni! Siirtää vain Ailiitan ja Odin. Halusin, että sä ja Jumi jäätte suojaamaan Skidiä. Jos nyt käy niin kuin viimeksi, te saatte sanalta seuraalta aika yksikön. Niin nyt sen kerrot. Oisin halunnut valita. Onko mun kanssa noin kamala jäädä? En tarkoittanut sitä. Okei, tiedätte mitä tehdä. Siirrän teidät maihin ja jatkan puhjani. Ailiita, Od, kuuletteko? Ailiita, Od? Ailiita, Od! Mitä ihmettä nyt tapahtuu? Pelaa, Einstein! Se toimi! Kiva kuulla, mutta älä silti riko mun tärrykalvoja, okei? Okay? Missä ootte? Sä et usko tätä, mutta viidakossa. Ja täällä on päivä. Ei hätää. Olette eri aikavyöhykkeellä. Olette jossain päin Amazonia. Vau, wow, makeeta! Mut miksi meillä sit on liukovaatteet? Koska teleportaatio ei ole oikea devirtualisointi. En materialisoinut maahan teidän oikeita ihmishahmojanne, vaan... Ei hetkinen, herra Frankenstein! Eiks me muka ollakaan oikeasti me? Kyllä olette, mutta toisissa kehoissa. Te olette tavallaan omien virtuaalisten olemustenne aaveita. Ollaanko Ailiita ja mä aaveita? Oikeastaan niin kuin polymorfisia aaveita ja... Wow, tosi makeeta! Jos niin sanot, sillä ei ole väliä. Etsikää vain se supertietokone. Teleporttaus ei kestä ikuisesti. Kauanko meillä on? 52, ei. 26, ei. 13, 13 minsaa. Einstein on koomikko! Puhuko takaa se supertietokone nyt pitäis löytää? Hyvä arvaus.
sopia. Jos joku unohtaisi mun synttärin, en mä siitä kilahtaisi. Koska mä en unohtaisi sitä. Kuule... Okei, en tarkoittanut sua, mutta joku, niinku... Lopetahan hyvän sen aikana. Tuo vain pahentaa tätä. Jumi, Ulrik, On ja Ailita löysivät laboratorion. Mä olin oikeassa. He etsivät nyt sitä konetta. Onko siellä kaikki hyvin? Viileä, mutta... Okei, Jumi. Kaksi ajokkia on tulossa. Mä hoidan tuon komistuksen. Niin varmaan. Pitäkää varanne, jos Kidi pääsee irti tornista, Ailitan ja Odin peli on ohi. Me ei aiota päästää vihollista yhtään helpolla. Eikö Williamin röhitys piristä? Kumpi suunta? Tonne. Mistä tiedät? Koska mun suuntavaisto on pettämätön. Vauhtia! Mennään tänne! Mikä tää on? Joku toimistokasvien esittelyliike! Oho, eipä taida olla! Ailita, Odd! Etsikää äkkiä se tietokone! Jumi ja Ulrik ovat pulassa tarantelalauman kanssa! Ja niiden serkut on täällä! Mistä sä puhut? En mistään, Jeremy. Ailita, mitä noista pitäisi ajatella? Luulenpa, että Xana yrittää muuntaa näitä trooppisia tarantelloja. Mut miksi? Eihän nämä vähänkin hyökkää paitsi hädässä. Okei, jäällä nyt vittu. Ei kukaan kuulu varmaan mitään. Et sä vois pelata reilusti! Se sattui ihan oikeesti! Energiakenttä! Ah!
sä hävisit, William. Olen idiootti. Jeremy, apua! Sos! Mä tarvitsen uudet viuhkat nyt heti! Oh-oh, se on aika paljon vaadittu, Jumi. Mutta mä katson, mitä mä saan aikaan. No, mitä lisää vielä odottaa, koska se kone on yhä löytämättä. Jeremy! Sinnittele vielä pieni hetki. No, onko sulla jäniksen jalkaa, 4 pilaa ja hevosen kenkää taskussa? Onko tilanne noin paha? Pettämätä suuntavaista vai? Meidän olisi varmasti pitänyt mennä toiseen suuntaan. Älähän hötkyile! Bingo! Jeremy, supertietokone löytyi! Hyvä, tuotkaa se samon tein. Jumi on nyt tosi tiukoilla. Jei, salasana! Miksei saman tien vahtikoiria? Mä hoidan sen. Hankkiudutaan tuosta nyt lopullisesti eroon. Anna mä hoidan tän! Laserluoli! Uskomatonta! Jeremy, meillä on ongelma. Supertietokoneen ympärillä on voimakenttä. Selvittäkää, mistä se suojakenttä saa virtaa. Mä en voi tiedä mitään. Tehkää mitä pitää, mutta pian. Jeremy, nyt tai ei koskaan! Katso! Tuo on varmasti se suojakenttä ylläpitävä linssi. Jos tuhotaan se, koko suojakenttä deaktivoituu. Olisit etsinyt isomman maalitaulun. Eihän tuohon voi osua kukaan. Tarkoitan muu kuin minä. Tee se. Mä hoidan noi. Lasernuoli! Mitä nyt? Mitä äsken tapahtui?
Sana onnistui valtaamaan sen tornin ja teleportaus päättyi. Teidän on aivan sama palata suoraan kotiin. Herra Ailita! Ailita, liikettä nyt! Spider-Man toi kavereita bileisiin. Okei. Mennään. Ei kannata haukkua itseämme. Mehän tehtiin parhaamme. Ehkä, mutta emme vielä tiedä, mihin sana tarvitsee niitä bittihämiksiä. Niin, meidän pitää palata kopiolle, siirtää teidät takaisin ja tuota se supertietokone. Sopii, mutta kuulehan, voisinko eka levätä pari vuotta? Viesti tuli selväksi, joiden me kaikki tarvitaan unta. Jumi. Mitä nyt? Tässä pieni synttärilahja. Kiitos, Ulri. Tosi kilttiä. Etkö sä avaa sitä? Japanissa lahja ei koskaan avata antajan nähden. Ei se mua haittaa. Mietit varmaan omaa syntymäpäivääsi. No joo. Se on yksi juttu, jota en vieläkään muista. Ei tiedä, koska olen syntynyt. Ei hätää. Sun tarvitsee vain keksiä päivämäärä. Valitsi se mun puolesta. Okei. No? Kerro. En mä kerro, se saa olla yllätys. Hei, tuutteko vai ette? Vauhtia! Mä nukahdan tälle sillalle. Joo, tulla, niin tarvitse huutaa. Kenelle nätti lahja on? Oisko se koiralle? Hei Odd, kiitti kun autoit. Sä olet paras tyyppi. Eipä kestä. Tosi hieno panta. Mutta eikö tuo ole vähän liikaa koiralle?